kattamista, korrella istumista, päätäntä juoksemista, munien munimista ja niiden hautomista. Ja kanojen on pakko oppia, että järjestyksessä jyvät pitää nokkia. On ainaista kaakattamista, orrella istumista, päätäntä juoksemista, munien munimista ja niiden hautomista. Ja kanojen on pakko oppia, että järjestyksessä jyvät pitää nokkia. On aamuisin herättämistä, keltan heiluttamista, jyvien nokkimista, kukon poikien kouluttamista, kanojen vahtaamista. No ei ois kukkona helppoa olla, kun joutuu seisomaan tunkiolla. Onneksi emme ole broilereita.